kiitos kutsusta tulla puhumaan teille iäkkään motivoitumisesta. Ja mä tuossa aamupäivän aikana penkissä istuessani mietin, että mitä sanottavaa minulla enää on. Täällä on aamupäivän aikana räjäytetty pankki ja kerrottu todellakin sitä, että minkälainen liikkuminen motivoi ikäihmistä. Mä voisin oikeastaan sanoa, että tämä aihe koskettaa minua itseänikin. Mutta ajattelin kuitenkin joitakin näkökulmia teille tuoda evästykseksi omaan liikkumiseenne, ammattilaisena toimimiseen, että myöskin opiskelijoille evästykseksi siitä, että minkälaisia asioita teidän siinä opiskelussa tulisi ottaa huomioon, kun ohjaatte iäkkäitä. Mutta se, että me emme ole tämän motivoitumisen asian kanssa uudella asialla liikkeellä. Hippokrates on jo sanonut, liikunnan tulee olla miellyttävää, hyvän tuulista, vapaaehtoista ja harjoittelun pitää olla kevyttä, luonnollista ja runsasta. Näin on todettu jo ennen Kristusta useita vuosia sitten. Mutta sitten se tosiasia. Jos puhutaan liikunnan edistämisestä ja toimintakyvyn parantamisesta, niin Jaakko Valvanne on toiminut tämmöisenä terveysliikunnan ja toimintakyvyn edistämisen sanansaattajana tässä viime vuosina. Ja aamulehdessä, paikallisessa tamperelaisessa aamulehdessä, niin otsikkona oli, että haluatko palvelutaloon? Ellet halua, ala harrastaa liikuntaa. Ja sitten Duodeckimissä ammattilaisten lehdessä tämän vuoden kakkosjutussa oli arkkiatri Arvo Ylpöstä kuva 100-vuotiaana, jolloin hän veti vielä leukoja. Eli se, että tässä meille kaikille haastetta. Meillä on todellakin, niin saadaan ajankohtaista viestiä koko ajan ammattilehdissä, päivälehdissä, erilaisissa medioissa. Motivoiko tämä viesti riittävästi? Ja myöskin sitten ajatus siitä, että joillekin se palvelutalo saattaa olla jopa ajatuksissa niin, että sinne minä haluan. Siellä on palvelut lähellä ja se voi olla sellainen tilanne, että siinä omassa asunnossa, joko kerrostaloasunnossa tai rivitaloasunnossa tai jopa omakotitaloissa se eläminen tulee kovin haasteelliseksi. Sitten voi olla vielä 100-vuotiaita, jotka moottoripyöräilee. Lapseni, jotka ovat jo aikuisia, niin heidän mummunsa, kun täytti 90 vuotta, niin sanoi, että kyllä kun täytät 100 vuotta, niin mopomme sulle ostetaan. Mutta ei mummu sitten täyttänyt ihan 100 vuotta. Mutta Ilkka Vuori, joka oli UKK-instituutin ensimmäinen johtaja, hän kirjoitti tehokas ja turvallinen terveysliikuntakirjan vuonna 1996, ja siellä oli paljon erilaisia mietelmiä, niin yksi niistä oli, että liikunta ei ole vain hyvä harrastus, vaan paljon enemmän. Välttämätön tekijä toimintakyvyn ja terveyden tueksi. Ja vuosi sitten, reilu vuosi sitten, niin Ilkka julkaisi myös uuden kirjan liikuntalääkkeeksi. Niin näin hänet, kun hän oli vaimonsa kanssa kävelyllä, niin Ilkka tuumasi minullekin, että liikunta nuoremmalle ihmiselle, työikäisellekin on vielä harrastus, mutta ikäihmiselle se on välttämättömyys, suorastaan pakko. Ja sitten kun me ruvetaan miettimään, mitä kaikkia meillä on sen liikkumisen edistämisen tueksi, niin meillä on eri lailla paljon sitä tietoa. Ja tekin tiedätte, että ja tänä päivänä on jo keskusteltu tämänkin päivän alustuksissa siitä, että on paljon erilaisia suosituksia, hyötyjä. Puhutaan erilaisista liikkumismuodoista ja liikunnan merkityksestä, mitä se tarkoittaa sitten niin arjen askareista selviytymiseen. Ei välttämättä tarvita apuvälineitä enää niin kovasti, pystyy kulkemaan omaehtoisesti, itsenäisesti niissä kodin tiloissa. Ja tiedetään myöskin erilaista kuntoutusmahdollisuuksista. Ja tämän viikon perjantaina julkaistaan Jyväskylästä uusi väitöskirjakin, jossa on tietona tämmöistä kävelemisestä ja sen kävelyn hyötyvaikutuksista ja siitä, että noin se edistää toimintakykyä, kun kävellen hoitaa asioita. Ja siinä väitöskirjassakin todetaan se, että noin, jos on pariskunta ja toinen huolehtii toisen asioista, niin
välttämättä ei sitten sitä omaehtoista liikkumista olekaan enää niin kovin paljon. Ja siinä painotetaan sitä, että molempien tulisi aktivoitua liikkumaan ja huolehtimaan niistä arjen askareista ja niistä asioiden hoitamisesta yhdestä. Eli tieto päivittyy koko ajan. Ja teillekin tuolla aulassa on ollut jaossa näitä kaatumisseilan aineistoja, joissa puhutaan terveysliikuntasuosituksista. Ja tämä iäkkäiden liikuntapiirakka on täällä takaosassa. Ja ikäihmisten liikuntasuositukset sanotaan, että liiku reippaasti viikossa ainakin se 2 tuntia 30 minuuttia tai tunti 15 minuuttia viikossa rasittavasti. Kuinka moni teistä liikkuu tämän terveysliikuntasuositun, tämän kunnon kohentamisen, aineenvaihdun ja verenkierron kannalta niin riittävästi? Hienoa, huippujuttu. Entäs sitten, jos ajatellaan iäkkäitä, meitä kaikkia iäkkäitä, että myöskin sitten niin kuin vähän vielä iäkkäämpiä, niin kuinka monelle täyttyy tämä lihasvoima, tasapaino ja ketteryysharjoittelu 2-3 kertaa viikossa? Osalla. Eli tästäkin tullaan siihen loppupäätelmään, että tätä tasapaino, ketteryysasiaa ehkä olisi hyvä vielä painottaa enemmän ja miettiä niitä juuri niitä kuntosaliharjoitteita tai sitten siellä kotona näitä lihaskuntoharjoitteluja ja tasapainoasioita, mistä Perttikin tänä aamupäivällä kertoi. Ja sitten myöskin ne venyttely- ja liikkuvuusharjoittelut kuuluu osana asiaan. Sitten tullaan siihen tärkeäseen asiaan. Tieto ei auta, jos se motivaatio puuttuu. Ja tutkimustietokin kertoo vähän sellaista, että tiedolla liikuntasuosituksista ei ole merkitsevää yhteyttä siihen liikuntakäyttäytymiseen. Käyttäytymisen valinnassa ratkaisee ihan muut tekijät. Usein me perustellaan sitä liikkumista juuri tämmöisillä lääketieteellisillä asioilla, liikuntafysiologisilla asioilla, toimintakyvyn asioilla, mutta aika monet, myös minun ja aika monen myöskin varmaan teidän, ne päätökset perustuu tunteelle ja myöskin kokemuksiin ja tunnepohjaisiin motiveihin. Ja siihen tarvitaan myöskin näitä tämmöisiä suotuisaa ympäristöä, sen liikkumisen mahdollistamista ja lukuisia keinoja, joista muodostuu kokonaisuus. Ja ei pelkästään sitä, että meillä on tietoa niistä liikuntaryhmistä, ohjaajasta ja miten minä pääsen sinne liikuntaryhmään, vaan siinä tarvitaan myöskin tietoa siitä ympäristöstä. Tiedän, että esimerkiksi Pirkanmaalla Luopioisten kunta on toteuttanut sillä tavalla, että siellä on nämä kävelyreitit, ne on hiekoitettu talvisin vain osittain, jotta siellä voidaan mennä myöskin kelkalla. Ikäihmiset voivat käydä asioilla kirkonkylällä potkuttelemalla kelkalla. Tässä tullaan tietysti aina semmoiseen vastuukysymykseen myöskin sitten näistä reittien turvallisuudesta. Mutta tällä tavalla mahdollistetaan monenlaisia asioita. Tai perheenäidit voivat siinä samaisella ulkoilureitillä niin vetää lasta pulkassaan. Hiekalla se vetäminen on hankalampaa. Ja sitten toisaalta, jos ajatellaan vielä nuorempia, niin esimerkiksi luodaanko sitten riittävästi pyöräilyreittejä ja mahdollistetaan sitä kautta myöskin semmoinen vapaaehtoinen liikkuminen myöskin pyörällä. Mutta nämä on kaikista asioista muodostuu se kokonaisuus. Sitten tullaan siihen haluamiseen. Mitä minä haluan? Onko minulla kokemus niistä liikunnan hyödyistä ja minkälaisia ne on? Liikunnan tulisi tuottaa mielihyvää, iloa, tunteen siitä elinvoimaisuudesta. Näitäkin asioita Pertti kertoi aamupäivällä. Ja ne liikunnan vaikutukset ne heijastuu siihen psyykkiseen hyvinvointiin. Sitten se ryhmä, missä olemme tai toimimme, niin se tarjoaa mahdollisuuden tavata muita ihmisiä, jakaa kokemuksia, keskustella. Ja sitten ne sosiaaliset kontaktit ja niiden syntyminen, niin siinä tulee niitä liikunnan sivuvaikutuksia.
Samalla lailla, niin kuin kerrottiin myöskin tähän päihteisiin liittyvästä asioista, näistä pilkeryhmistä, niin siellä on sitä aamiaista, yhdessä tekemistä ja muunlaista. Ja välttämättä siitä päihteistä tai alkoholista ei keskustella niin voimakkaasti, vaan ne kontaktit on tärkeitä. Ja se, kun se liikkumiskyky säilyy, se mahdollistaa myöskin sen, että voidaan käydä ystävien luona. Pertti kertoi juuri aamupäivällä, että kuinka hän oli vaimonsa kanssa käynyt Tukholmassa. Eli toimintakyvy mahdollistaa sellaistakin. Käydään kaupungilla, teatterissa, hoidetaan itsenäisesti asioita ja voidaan osallistua kiinnostaviin tapahtumiin. Motivoitunut ihminen tietää, tahtoo ja hän myöskin kykenee. Mutta entäs sitten, jos ihminen ei tiedä, ei tahdo, ei osaa? Keskustelussa voi tulla esille vain niitä haittoja. Liikkuminen ja ajatus siitä liikkumisestakin koetaan tai tuo mieleen erilaiset pulmat tai haitat siihen arkeen liittyen tai arjen sujumiselle. Kehoon voi tulla kipuja, ärtymystä, liikeradat ei toimi, kaikki ei suju niin kuin pitäisi. Ja myöskin se, että saatetaan kokea, että jos on joku sairaus, tai nivelessä liikerajoitus, oireet lisääntyy, tauti pahenee. Esimerkiksi neurologisissa sairauksissa usein niin saattaa tulla äärettömän voimakas väsymys sen harjoittelun jälkeen. Tai jopa se liikkuminen, lääkärit tai terveydenhuollon ammattilaiset tai liikuntapuolen ammattilaisetkin sanovat, että ajoittain pitäisi niin kuin levätä niin, että sitä liikkumista rajoitetaan. Mutta sitten voi olla myöskin, että koetaan, että en osaa. Ja siihen liittyen pelkoja. Itse tunnistan kyllä sen, että tykkään hiihtämisestä, erityisesti tästä perinteisestä pertsasta. Mutta silloin, kun lapset aktiivisesti halusivat mennä laskettelemaan, niin kyllä oli äiti onneton. Mä tärisin ja värisin ja lapset joutui itse opettamaan minulle, kuinka siellä mennään siellä rinteessä. Ja yksi päivä, kun olin töistä kävelemässä UKK-instituutista sairaanhoitopiirille yhteen kokoukseen, niin siellä oli Kaupin urheilupuistossa nuoret, varmaan semmoiset teini-ikäiset, harjoittelemassa semmoista kumparen laskua. Voi että, mua pelotti jo pelkästään se, että kun mä näin ne siellä menevän siellä laskemassa mäkeä. Opettaja oli alhaalla, sanoi, että lonkat koukkuun ja pylly alas. Ja sitten lähdet laskemaan ja se yksikin tyttö siellä sanoi, että en minä uskalla, että minä kaadun. Opettaja sanoi, että laske vaan ne polvet koukkuun ja pylly alas ja sauvat sinne taakse sivulle. Voi että se tyttö oli onnellinen, kun hän pääsi ihan ehjin nahoin sieltä alas. Ja vielä kaartokin kauniisti siinä lopussa. Eli voi olla tilanteita, että tarvitaan vähän mennä sen mukavuusalueen ulkopuolelle. Löytääkseen niitä uusia asioita. Mutta kun tulee sellainen tunne, että on sairautta ja kipua, voi tulla epäonnistumisia siinä liikunnassa, tulee tunteita ja ajatuksia siitä, että minä en pärjää, niin saattaa tulla kierre siihen, että vältän sitä liikkumista. Ja sitä kautta tulee myöskin lisää sitä liikunnallista epävarmuutta. Ja sitä kautta, kun sitä harjoittelua ei tule riittävästi, tulee myöskin sitä suoritusheikkoutta. Aikuinen ihminen saattaa tähän kehälle tulla mistä kohtaa hyvänsä. Ja jos siitä kehästä tai siitä ympyrästä ei saa apua tai ei tule niitä onnistumisen kokemuksia, niin nämä ilmiöt vaan vahvistuu. Ja joistakin kohdasta olisi hyvä saada niitä myönteisiä kokemuksia ja sitä positiivisuutta ja sitä kokemusta. Ja saattaa tietysti olla, että se sairaus tai joku kipu niin kuin voimistuu juuri näistä eri tilanteista lähtien. Ja silloin tietysti niin täytyy miettiä, että miten sen asian kanssa tulisi tehdä, saada apua tai tukea jostakin. Mutta kaiken kaikkiaan niin sanoisin, että se motivaatio nousee omasta itsestä. Motivoituminen tapahtuu mahdollisuudesta, ei pakon kautta. Motivaatio ei nouse määräyksestä,
valmiista ohjeista, kuurista, projekteista tai toisten antamista tarpeista tai muista sellaisista. Ja kaiken kaikkiaan me on hyvä tunnistaa myös omassa itsessämme, että motivaatio vaikuttaa tähän asti eletty elämä. Ja se, että esimerkiksi tunnistan omista vanhemmistani, ei heillä ollut tapana. Äidillä kylläkin, mutta isällä vähemmän, joka nyt olisi tänä vuonna täyttänyt 90. Isä ei varmaan koskaan omistanut suksia, muuta kuin armeijassa ollessaan. Ei se ollut minun ikäisteni vanhempien tapana lähteä hiihtämään. Äiti kävi kyllä naisvoimistelijoissa, mutta noin, se oli siinä arjessa tapahtunut se liikkuminen. Tehtiin ahkerasti töitä, venyteltiin saunassa, jos sielläkään. Mutta sitten niin tosiaan niin minun ikäiseni ja minusta nuoremmat niin käyvät tämmöisissä maksullisissa liikuntapalveluissa. On erilaisia videoita, minne mukaan voimistella. Eli täytyy miettiä aina se, että mikä on kullekin sukupolvelle ominaista. Perhe, ystävät, he ovat tärkeitä tukemaan siinä motivaatiossa. Ja sitten tietysti se toimintakyky ja sairaus, joka tuossa jo edellä kuvasin, niin saattaa jopa estää tai sitten haitata tai sitten motivoida harjoitteluun. Liikuntakäyttäytyminen kaiken kaikkiaan, niin siihen vaikuttaa monenlaiset asiat. Tänne altistavien tekijöiden osalle, niin niitä täytyisi huomioida erityisesti siinä vaiheessa, kun motivoidaan tai se liikkumiskäyttäytyminen aktivoituu. Erilaiset asenteet, arvot, tiedot, ne on siellä puolella. Ja sitten ne mahdollistavat tekijät, niin niissä tulee sitten vastaan nämä tämmöiset helpottavat ja haittaavat objektiiviset ja koetut asiat. Esimerkiksi, minkälainen on minun kuntoni? Minkälaiset on ne liikuntataidot, tiedänkö missä on erilaisia suorituspaikkoja tai missä on erilaisia ryhmiä, kuka niitä järjestää ja pystynkö minä menemään sinne. Ja sitten erityisesti siinä liikuntakäyttäytymisen pysyvyyskohdassa, niin nämä vahvistavat tekijät on tärkeitä. Läheisten ihmisten tuki, kannustus, palaute ja tietenkin sitten se että noin sitä kautta ylläpidetään tätä toimintaa ja ammattilaisten tuki erilaisissa ryhmissä. Ja osin tämä tulee yhteenvetona noista edellisistä. Osaan ja pystyn. Tässä iäkäs mummu pohtii, että osaan ja pystynkö. Miten eletty ja se nykyinen elämä vaikuttaa siihen liikkumiseen? Tietysti persoonallisuuden piirteet. Olenko aktiivinen, olenko hakeutuja, innostunko asioista ja minkälaista liikuntaosaamista minulla on. Ikääntyminen tuo tietysti semmoista jähmeyttä sekä psyykkiseen että fyysiseen olemukseen. Mutta myöskin kaiken kaikkiaan siihen suhtautumiseen, siihen liikkumiseen. Pidänkö sitä liikkumista tärkeänä? Ja onko minulla mahdollisuus vaikuttaa näihin edellä mainittuihin asioihin? Ja ylipäätään elämään liikkumalla. Sitten hiukan näkökulmana tämmöistä psykologista taustaa. Eli puhutaan tästä liikkumisesta ja halusta, pystymisestä, niin tämmöistä pystyvyyskäsityksistä. Ja se minäpystyvyys on tietysti siellä tärkeänä elementtinä. Puhutaan tästä yksilöstä. Mitkä kaikki asiat vaikuttavat siihen näihin pystyvyysodotuksiin ja käsityksenä on se, että yksilön oma kyky suorittaa toiminta onnistuneesti. Ja erityisesti tämän pystyvyysosioiden kohdalla ne omakohtaiset onnistumis- ja epäonnistumiskokemukset vaikuttaa niihin pystyvyysodotuksiin. Siellä on myös näkökulma sijaiskokemuksista. Joku kertoo, että joku kaveri pystyi tekemään sitä ja tätä. Tai verbaalisesti, sanallisesti vakuutellaan, että kyllä sinä pystyt ja muutkin ovat pystyneet, niin se pitäisi niin kuin nostaa sitä pystyvyysodotuksia. Ja tietysti myöskin sitä täytyy miettiä, erilaiset stressi, väsymys ja erilaiset tunteet vaikuttaa näihin pystyvyysodotuksiin, mutta ne omat kokemukset tästä
pystyvyydestä, kokemuksesta, jaksamisesta, ne ovat ne kaikista voimakkaimmat, jotka vaikuttavat sitten siihen käyttäytymiseen. Ja sitten sen jälkeen tulee ne tulosodotukset. Eli uskonko, että tämä käyttäytyminen, mitä olen alkamassa tai jatkamassa, johtaa toivottuun lopputulokseen. Ja lopputulos näyttäytyy sitten tuolla. Tässä on esimerkki, kuinka monelle teistä on tuttu kirjailija ja toimittaja Aino Suhola. Aika monelle. Minusta tämä kuvaa sitä halua ja sitä sitkeyttä ja sitä motivaatiota aika upeasti. Minkä teetkin? Teet takapuoli savuten. Syöksy siihen suorin vartaloin kahdella kierteellä, koska vain siten lunastat itsekunnioituksesi. Ja jos kaadut, nouse ylös. Pane heftaa polveen ja etene taas. Ja jos kaadut, aina vaan ajattele, että kukaan ei kaadu niin komeasti kuin minä. Niin suoraan mahalleen ja näköalapaikalle. Motivoitumiseen palatakseni vielä. Liikunnan aloittamiseen vaikuttaa todella ne myönteiset terveys- ja kuntokokemukset, liikunnan ilo ja se välitön palaute. Ja toisaalta sitten, kun ylläpidetään sitä liikkumista, voimakas myönteinen asenne ja ne voimakkaat, ne myönteiset tulosodotukset, mistä äsken mainitsin. Ja se onnellisuus ja elämänlaatu, ne ovat tärkeitä. Ja se, mikä tuli noissa aamulehdenkin jutuissa vahvasti esille, on se, että jos meillä on joku elinikäinen liikuntamuoto tai liikkumisen tapa, mikä meistä tuntuu hyvältä, niin jatkakaa sitä ihmeessä. Silloin se on se, mikä tuo varmasti niin kuin enemmän sitä vahvuutta. Henkilö on sisäisesti motivoitunut, kun hän kokee tekemänsä valintojaan vapaasti, tuntee olemansa kyvykäs toimimaan itsensä hyväksi, kokee, että voi itse vaikuttaa hyvinvointiinsa. Sisäisen motivaation herääminen on edellytys käyttäytymisen pysyvälle muutokselle. Myös niillä ulkoisilla tekijöillä on merkitystä. Uuden oppiminen käynnistyy ja vahvistuu, kun saamme sitä positiivista palautetta ja kannustusta. Ja auttaa myönteisen suhtautumisen itseen. Ja se, mikä tuli Pertinkin kommenteissa esille, ihmisillä on tarve kuulua johonkin sosiaalisesti. Muilta saatu hyväksyntä ja positiivinen palaute on tärkeää. Ja minulla on merkitystä muille. Nämä nousee vahvasti esiin näissä käsitteissä. Miten vahvistetaan sitä sisäistä motivaatiota? Siellä on se kyvykkyys, omaehtoisuus, eli valinnan oikeus ja se yhteisöllisyys ja arvojen mukainen elämä. Lyhyesti näistä. Vapaus suunnitella, päättää ja toteuttaa oma liikkuminen ja harjoittelu niin kuin olen itse halunnut. Ja niin kuin tuossa aikaisemminkin oli puhetta ollut, semmoinen arvostava, kunnioittava kohtaaminen myöskin näissä erilaisissa ryhmätoiminnoissa. Ja ulkoisesta kontrollista siirrytään tänne sisäiseen motivaatioon. Valinnan vapaus tekee liikkujasta sen asianomaisen. Ja sitten se kyky, kyvykkyys, pätevyys, jolloin koettu tarve, motivaatio vahvistuu, koetaan omakohtaista hyötyä. Pystyvyyden ja pätevyyden tunne, ja siinä koko ajan kehitytään ja opitaan. Ja kokemus siitä, että se muutos on mahdollinen. Ja yhteisöllisyys. Tarve ja kokemus kuulua joukkoon. Motivoiva ilmapiiri on tärkeää. Ja tietysti se ammattilaisen tärkeä rooli ja asiantuntemus. Motivoiva ohjaus houkuttelee ja valmentaa muutokseen. Hyvässä porukassa voi olla aidosti oma itsensä. Ja yksi tärkeä asia on tämä merkityksellisyys. Miten koen sen toiminnan arvojeni mukaiseksi? Tähän ihan viime metreillä, sekunneilla suorastaan, voin kertoa esimerkin omista vanhemmistani. Äiti oli viime vuosina erittäin sairas.
ja isä oli melkein omaishoitajana äidille, mutta he kokivat tärkeäksi luonnon. Ja joka syksy oli pakko lähteä poimimaan mustikoita ja puolukoita metsästä. He ajoivat autolla Luopioisten takamaille. Isä tunsi metsät oikein hyvin. Äiti kulki vielä rollaattorilla. Ja isä jätti äidin yhden ison kumpareen kylkeä ja sanoi, että tässä on hyvin näitä mustikoita, että kerää sä tästä, että minä menen vielä tuonne kumpareen toiselle puolelle. Mutta kävikin niin onnettomasti, että isällä oli aivoverenkiertohäiriöitä. Hän sai sellaisen aivoverenkiertohäiriökohtauksen, että häneltä meni jalat alta. Hän yritti ryömimällä tulla äidin luokse sieltä takaisin, mutta ei onnistunut. Onneksi hänellä oli kännykkä ja hän pystyi itse soittamaan ambulanssin. Osasi antaa vielä suuntamerkit ambulanssille, missä hän on. Sitten siinä kävi sillä tavalla, että toinen ambulanssi tuli hakemaan äitiä ja toinen ambulanssi tuli hakemaan isää sieltä metsästä. Kaikki päättyi onnellisesti. He pääsivät sitten Kangasalle terveyskeskukseen, olivat siellä viereisillä peteillä hetken aikaa ja pääsivät sitten lääkäritarkastuksen jälkeen kotiin. Mutta tästä tulee yksi esimerkki siitä, että mikä vastaa omia arvoja, pidän luontoa tärkeänä, pidän tärkeänä olla liikkeellä, kerätä niitä itse, niitä talven varalle, niitä marjoja. Siinä oli sisäinen motivaatio ja myöskin sitä hyvinvointia. Elämä on elämisen arvoista, kun sillä on päämäärä. Kun me lakkaamme liikkumasta, se ei johdu siitä, että vanhenemme, vaan me vanhenemme sen takia, että lakkaamme liikkumasta. Kiitos.